Ville tulee matkalta mukaan, mutta tässä kohdassa minä ainakin haluaisin aloitella ja toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi täältä tähän meidän sekä tulevaisuuspäivään että jaa jotain päivää. Ja minun nimeni on Kaisa Honkonen ja tuun tuolta Suomen e-oppimiskeskuksesta. Ja tämä tilaisuus lähti vähän tämä suunnittelu kahdessa suunnassa yhtä aikaa. Me mietittiin Niina ja Pian kanssa tuolla toimistolla, että hei, me halutaan mukaan tulevaisuuspäivää. Ja sitten huomattiin, että sehän sattuu samalle viikolle kuin Open Education Week, jolla me ollaan monta vuotta oltu tämän ja jotain tapahtuman yhteydessä mukana. Ja sitten yleensä vedetty webinaareja aika usein tekijänoikeusasioihin liittyen ja Creative Commonsiin liittyen ja haluttu sitten tuoda tätä avoimuuden yhteisen tekemisen ja jakamisen kulttuuria niin meiltä ei oppimiskeskuksen puitteissa myöskin näkyväksi. Ja siinä meillä on aina ollut mukana. Anne on ollut ihan joka kerta, mä muistan, että ja Kari on myös ollut. Ja Villestään ihan muistaa, että onko joka vuosi ollut, mutta hyvin usein ainakin lähellä tätä aihepiiriä yhdessä ollaan työtä tehty. Ja sitten Anne otti meihin yhteyttä, että no hei, että miten se jaa jotain, että mihin kohtaan se pistetään. Sitten me ajateltiin, että no, jos ne olisikin tässä samassa päivässä. Et siinä kun me mietitään tätä jakamisen kulttuuria kaiken kaikkiaan ja tulevaisuutta ja siitä tämmöistä niin kuin omistajuutta, omistamista. Me ollaan siitä moneen otteeseen puhuttu, että se jakaminen on varmasti semmoinen, mikä tarviiko meidän kaikkien omistaa autoja. Yhtä lailla tarviiko, jos Anne tekee tosi hyvän koulutusmateriaalin, niin eikä mun tarvii sitä nyt uusintaa, vaan me voidaan hyvin yhdessä työstää sitä eteenpäin ja katsoa sitten, mitä minä voisin tuoda siihen sitten panoksena siihen matskuun, jota me sitten voidaan pistää yhdessä jakoon. Me ollaan tähän sivulle nyt koostettu muutamia sellaisia asioita, että jos teillä on joku hyvä materiaali, minkä te halusitte jakaa, tuossa suoraan chatin yläpuolella on tämä Notes 6, niin siihen voi käydä jakamassa, tai sitten tuon chatin kautta tai verkossa siellä meidän jaa jotain tapahtuman kautta sitten laittaa jakoon niitä omia aarteita. Voi jakaa tänä päivänä tai ihan minä päivänä tahansa tässä vuoden mittaan. Vuoden päästä on sitten uudestaan jaa jotain tapahtumaa. Tuossa keski-ikkunassa mulla on nyt jaossa tällä hetkellä tämmöinen pieni padletti, johon heiteltiin muutamia ajatuksia siitä, että onko tulevaisuutta, trendejä, hypeä tai jotain muuta. Tämä padlet on avoin ja Niina tuohon laittokin chattiin padletin linkin ja sinne voi tässä matkan varrella käydä heittämässä omia ajatuksia. Ei tarvitse olla perusteltuja, saa olla sellaisia mielipiteitä, ei tarvitse olla lähdetietoja, saa olla provosoivia, saa olla kysyviä, ihan mitä vaan, mitä tulee mieleen siitä, että mikä meillä niin kuin tulevaisuudessa on sellaisia asioita, joita meitä kenties liikuttaa, muokkaa, muuttaa, ehkä oppimisen näkökulmasta, mutta voi olla myöskin tähän jakamisen kulttuurin näkökulmasta, jos siitä ajatuksesta herää jotain mieleen, sellaista, mitä haluaisitte jakaa meidän kanssa. Ja tämmöisellä johdannolla Kari on luvannut pienen alustuksen pitää omista ajatuksistansa, mitä tulevaisuus tuo tullessaan ja chattipoteista. Ja näillä mä, Kari, antaisin sulle puheenvuoron seuraavaksi. Niina vaihtaa tuolta slaidit. Olepa hyvä, Kari. Joo, kiitoksia. Hyvää iltapäivää kaikille. Mä oon Karja Hintikka Otaviasta, entinen Otavan opisto, konsepti- ja käytettävyyssuunnittelija ja ennakoija. Ja tänään on tämmöisenä ikään kuin mallina tai ohjelmana tässä webinaarissa niin pyöreän pöydän lähestymistapa. Eli meillä on muutama lyhyehkö alustus ja sen jokaisen alustuksen myötä olisi tarkoitus jutella aiheesta hyvin vapaamuotoisesti. Joko niin kaikki mielellään saa osallistua joko puheen muodossa tai sitten chatissa kuinka vaan, niin kaikki ilmaisut. Ja laitetaanko seuraava slaidi tuosta nyt sitten? Hei, ihan jaa jotain hengessä, niin ollaan aika niin kuin hyvin koordinoitu nämä diat oikeaan järjestykseen. Niin mulla oli tässä ton Kaisan alustuksen päälle vielä vähän jaa jotain historiaa, mutta no, ei meitä kyllä yhtään haittaa mennä niin kuin vähän toisinpäin, eli
sen takia tässä nyt loikitaan vähän dioja yli ja sitten palataan takaisin. Mennäänkö pari slaidiin nyt vai aloitatko sä vaan. Kuinka vaan? Katsotaan, monesko se tuolla nyt on. Tosta. Meillä oli ajatuksena, kun webinaaria suunniteltiin, että ei tehtäisi mitään hirveän pitkiä perinteisiä palluralistoja PowerPointilla, ja mä yritin nyt sitten tehdä semmoisen koosteen yhteen slaidiin 2020-luvusta ja oppimisesta ja ohjauksesta. Ja tämä on aika tiivis, tässä voisi olla paljon enemmänkin tavaraa, mutta sitten mä ajattelin, että tästä ei se mitään selvää. Nyt pitää vielä kellokin pistää käyntiin, että 5 minuuttia. Niin tässä on digitalisaatiota ollut nyt joitain kymmeniä vuosia, että Suomessa alettiin jo 1980-luvulla Japanin hengessä niin pohtimaan informaatio- ja tietoyhteiskuntaa, ja edelleen ollaan sillä tiellä, mutta voisi sanoa, että joka vuosi tulee kaikkea uutta ja jänskää ja aika kontrolloimattomasti, ja kuten teknologian evoluutiossa yleensä, niin tämä tuntuu nyt kiihtyvän koko ajan, ainakin aika monen mielestä tämä touhu, että meillä on tullut tässä viimeisen parin vuoden aikana vihdoin 10 vuosien tuotekehittelyn jälkeen koneälyä, chattibottia, itsensä mittaamista ja sosiaalisessa mediassa niin oppimisanalytiikka tai data-analytiikka kehittyy, eli meistä saadaan meidän tietämättä hirveästi informaatiota ja muuta. Ja jos 2020-lukua vähän ennustaa, niin lyhyesti nykymuotoinen internet on uskoakseni päätepisteessään tällä vuosikymmenellä, eli tämmöinen kaikille avoin koko globaali, että aika monessa maassa etujonossa Kiina ja Venäjä tehdään, on jo oikeastaan tehty omat internetit, jotka on sitten rajatusti muuhun internettiin ja maailmaan yhteydessä. Ja tietoturvariskejä ja vakoilua ja kaikkea muuta alkaa olla niin paljon, että en mä pitäisi mahdottomana, että Suomellakin on 10 vuoden päästä oma internet, josta pääsee sitten kaverimaiden internetteihin. Että meillä esimerkiksi voisi olla NATO-maiden yhteinen internet, EU-internet ja sitten BRIC-maiden internet ja niin edelleen, että katsotaan. Mutta joka tapauksessa nykyinternet on mahdollistanut kovin paljon käytännön juttuja, niin massiiviset työkalut ihan tavalliselle ihmiselle, ehkä vähän liiankin järeet, jos ajatellaan tätä polarisaatiokehitystä yhteiskunnallisesti, mitä on tapahtunut länsimaissakin. Ja sitten jos lähtee miettimään yksilötasolla, niin eri tutkimusten ja uutisten mukaan esimerkiksi ammatillisella puolella, niin työharjoittelussa tuntuu olevan joillain opiskelijoilla työlästä niin ymmärtää, mikä on rakennuspiirustus tai mikä on sitten semmoinen opaskaavio tai mikä on työajan ja vapaa-ajan välinen ero tai mikä on kahvitauko. Ja mä itse näen, että tämä kehitys niin osittain johtuu yksilöllistymisestä tuettuna sitten näillä digiteknologian mahdollisuuksilla, että niin meillä alkaa yhteiskunnalliset rakenteet tässä niin kuin jo viime vuosikymmenellä alkoi horjua esimerkiksi joukkoviestinnässä, kaatui kokonaisia teollisuus- tai liiketoiminta-alueita, niin kuin tietosanakirjat Wikipedian myötä. Ja nyt 2020-luvulla ehkä päästään sitten koettelemaan sellaisia yhteiskunnan liimoja ja rakenteita, niin kuin demokratia ja parlamentarismi ja hyvinvointivaltio, että tämä meno jatkuu. Mutta yksilön kannalta niin tämä on aika työlästä olla ihminen tai minä niin 2020-luvulla eteenpäin, ja mä oon hahmottanut tässä nyt joitain tämmöisiä teknologisia kehityssuuntia, jotka vaikuttaa sitten ihmisen arkeen, ja eri yhteyksissä on tullut esiin 3 isoa kysymystä, johon en nyt tässä niin kuin ala vastailla omin päin, vaan toivon aktiivista keskustelua ja kommentointia, että niin kun opiskelija aloittaa ihan oppiasteesta riippumatta, niin sillä on aika paljon erilaisia kysymyksiä. Jos nyt ajattelee ihan vaikka anonyymiä Jodel-keskustelua, niin nämä kaikki vilahtaa siellä ihan päivittäin, vaikkapa Jyväskylän tasolla. Että yksilö kaipaa nykyään ehkä aiempaa enemmän, kun ei ole sellaista sosiaalista kohesiota
ja kyläyhteisöjä ja muuta, vaan enemmänkin tämmöisiä heimoja, että niin kuin, miksi ja kuka minä olen ja mistä se kumpuaa, että ryhdynkö kirjoittelemaan ylilaudalle niin alt-right-juttuja vai ryhdynkö sitten punavihervassariksi ja miksi näin ryhtyisin. Eli ihmiset edelleen kaipaa jonkinnäköistä niin kuin näkemystä ja viitekehystä yhteiskunnalta tai sitten omilta sosiaalisista verkostoilta. Ja sitten tämä oman toiminnan arviointi tuntuu olevan joillakulla vähän kateissa tällä hetkellä, että mistä mä löydän niitä työkaluja, että onko mä hyvä vai onko mä ihan paska, anteeksi kielenkäyttöni, mutta tämä on hyvin yleinen kysymys avoimessa internetissä nykyään. Miten mä saan lisää peukutuksia, mitä ne peukutukset merkitsee, monta sataa kaveria mulla pitää olla. Ja nämä koskee myös ihan työssäkäyviä aikuisia, eikä pelkästään opiskelijoita. Ja kolmanneksi sitten tämä yleinen pohdinta, että tuntuu aiemmin oli hirveän selkeää, että mennään joko tehtaalle tai yliopistolle opiskelemaan ja sillä reitillä ollaan sitten loppuelämä, mutta nykyisessä työelämässä niin tämä on jotain ihan muuta, että hyvä, jos saa kuukauden työharjoittelu ja koeajan jälkeen sitten kenkää. Eli miten minusta tulee minä, niin siihen kaivataan apua, että sen hahmottamiseen, että mitä eri reittejä, nivelvaiheita, avointa väylää ja niin edelleen. Ja nyt on mennyt 5 minuuttia tässä Salama-alustuksessa ja päästäisin nyt sitten osallistujat ääneen, ellei Kaisa puheenjohtajana halua ensin pikakommentoida. Kiitoksia. No, pikakommentoinnilla muutamia nostoja. Minusta oli äärimmäisen mielenkiintoinen tämä omat internetit ja kaveri-internetit ajatus. Sehän saattaakin olla hyvinkin tulevaisuuden näkymä. Että toi oli todella, en ollut ajatellut itse asiaa, mutta heti herätti kyllä mielenkiintoa sellaista, että mihin tämä oikeastaan menee, tämmöinen niin kuin avoimen ja suljetun maailman raja ja rajapinta ja rajapinnat ennen kaikkea, kuinka tärkeät ne rupeaa sitten olemaan eri työskentelyssä, eri työskentelytavoissa. Minna Fred kirjoittaa tuohon chattiin jotain, ja sieltä voi toki osallistujat ottaa ääntä käyttöön myös ja kysyä Karilta tai erittää mielipiteitä, ajatuksia. Yläpalkista löytyy toi viittaava ukkeli, niin sitten nyt kuuluu 2 ääntä Minnalle päällekkäin. Kuuluuko vielä? Nyt ei ole muita kuin minä äänessä, niin puhunko mä itseni kanssa päällekkäin? Toivottavasti en. Jos mä puhun vielä vähän, niin kuullaan, niin me nähdään, mikä meidän tekniikka tänään on haastavaa. Onkohan tekniikalla perjantai-päivä? Joo. Okei. Okay. No niin, no nyt. Siellä saattaa olla ongelmia ihan Kaistan hitaus voi tehdä sitä, jos Minna kuulit Karia yhtä aikaa kuin Kaisaa. Eli Kari lopetti ja Kaisa jatkoi sen jälkeen, mutta tämä on tämä teknologiaelämä 2020. Ja tässä saadaan ihan demo-efektiä myöskin siitä, että vaikka todella paljon on mahdollista, niin edelleenkin myös kaikenlaiset häiriöt ja kitkat ja hitaudet ovat ilonamme, kun teknologia on meitä välittämässä yhteen. Ja se onkin yksi semmoinen. Yksi näitä asioita, mitä paljon mietittiin, ja mäkin tuossa mietiskelin eilen toissapäivänä, meistä kuinka paljon webinaareja vedetään linjoilta olijoista, varmaan suurin osa lähestulkoon päivittäin, ja välillä tuntuu, että teknologia toimii ja kaikki on ihan ok, ja sitten on niitä päiviä, kun ei vaan toimi. Ei niin millään. Joku lentää ulos ja toinen tulee sisään ja puhutaan päällekkäin ja on viivettä ja kuvat ei näyttä ja ääni ei kulje. Yritettiin myöskin sen takia välttää videokuvan käyttöä tässä, ettei videota tulisi kauhean monesta kanavasta ja veisi sitä kaistaleveyttä sitten kerrakseen. No, mutta palataan aiheeseen ja herääkö muita ajatuksia kuin se, että ääni tulee 2 verran päällekkäin tuosta, mitä Kari mietiskeli tulevaisuuden näkökulmista.
Onko joku rohkea, joka haluaisi Karja haastaa aiheesta? Mä voin kysyä sillä aikaa, kun ihmiset miettii. Kari, sä oot tehnyt tämän kuvan 5 vuotta takaperin ja päivitit nyt tätä hetkeä varten. Niin mitä erityisesti sun mielestä on muuttunut tässä 5 vuodessa? Kiitoksia. Hyvä kysymys. Ei ollut aikaa todeta tuota. Yksi juttu on semmoinen, että tässä on nyt erilaiset digiapulaiset ja assistentit melkein 30 vuoden visionin jälkeen, niin parissa vuodessa nyt rytisseet ihan arkeen niin opiskelusta sitten asiakaspalveluun verkkokaupoissa, että erilaiset tukiälyt ja chattibotit, tämmöiset entiteetit, jotka enemmän tai vähemmän itsenäisesti niin puuhaa ihmisen avuksi, ja sillä se on pitkä linja, ja niin nähdään paljon lähivuosina juttuja. Ja toinen sitten, mitä mä itse niin olen kovasti tässä viime aikoina miettinyt, niin tosiaan 5 vuotta sitten Poluttamo-hankkeen alkuvaiheessa niin tätä kaaviota piirreltiin, ja silloin oli oppimisanalytiikka, eli opiskelijan suoritusten niin tallen ja opiskelun eteneminen tallentaminen ja sen datan hyödyntäminen tuolta kurssirekisteristä ja myös sitten verkko-oppimisympäristöstä, että kuinka usein se käy mihin aikaan vuorokaudesta ja kuinka pitkään viettää aikaansa ja muuta, niin mä alan itse tässä vähän luopua tästä oppimisanalytiikan ja mittaamisen ajattelusta sellaisenaan, että tavallaan toi DOT-hanke, mistä oli tuossa puhetta ennen varsinaista alkua, data-opiskelijan tukena, niin aletaan ehkä pikkuhiljaa päästä sellaiseen näkökulmaan, että me alettaisiin miettiä sen opiskelijan tavoitteita, mahdollisia jatko-opintoja, uraa, kiinnostuksen kohteita, henkilökohtaisia valmiuksia. Me alettaisiin sitä dataa sitten hyödyntää siellä sen tukena sen sijaan, että me vaan lainausmerkeissä vain mitattaisiin niitä kurssisuorituksia ja sitä opettamis- ja ohjausprosessien tehokkuutta. Niin noin nyt tulee päällimmäisenä mieleen näin 5 vuoden retrospektiivinä. Ja ehkä myös se, että tämä yhteisön rooli, niin ammatti, tai yhteisöjen rooli niin ammattilaisten niin kustannuksella niin tuntuu kasvavan jatkuvasti, että ihmiset luottaa ehkä jopa enemmän siihen, että niin ne kirjoittaa Suomi24 fiihin, että mikä mulla on, kun niska on särkenyt 3 kuukautta sen sijaan, että ne luottaisi työterveys- tai terveyskeskuslääkäriin. En tiedä, onko tästä syytä huolestua, mutta tämmöinen perinteinen doktriinin omainen koulutettujen ammattilaisten näkemys, niin se on aika hyvin sanottu, että se on vain yksi näkemys muiden joukossa. No, oli kyllä tosi kiinnostava. Itse mietin vähän samaa. Tuossa ei nyt ollut vielä keneltäkään, nyt on vaan chatti täyttynyt hiukan teknisestä hämmennyksestä ja sen ihmettelystä. Mä opiskelin Tampereen yliopistossa melkein 10 vuotta on jo kulunut siitä, niin hypermedia puolella, ja sitten yliopistolehteen haastateltiin mua 2010 tai 2011, en nyt ihan tarkkaan muista, että mitä mä haaveilin. Mä haaveilin, että mulla olisi semmoinen tekninen avustaja, joka kyttäisi aina hyvillä luennoilla, että se tietäisi, mistä mä tykkään, ja sitten se laittaisi mulle viestiä, että hei, nyt mene, liitypäs tonne kuuntelemaan, kun yliopistoillakin on valtavasti hyvää tarjontaa, mutta niin kun, jotenkin etäältä opiskelijana ja pitkien matkojen takaa ja vaivan näön kautta, niin haaveilin jo silloin, että joku tämmöinen, niin kun, silloin ei vielä puhuttu mistään dataa oppimisen apuna, mutta vähän niin kuin sellaista, mitä Ville, joka juuri liittyi linjoille, niin haaveili jo ennen niitä aikoja, kun sitä juttua kertoilin siihen haastatteluun. Tällä lailla niin kuin jonkunnäköinen pilvessä oleva älykkyys, koneiden tuottama tieto yhdistyisi ihmisen toimintaan ja ajatteluun ja muuta.
Vähän niin kuin Harry Potterissa on ne tontut, jotka on aina paikalla silloin, kun niitä tarvii. Ja ne ehkä osaa auttaa, mutta välillä sitten tekevät kaikenlaisia omiakin päätöksiä. Mielenkiintoista nähdä, miten teknologia pystyy meitä auttamaan, ja varsinkin ennen kuin siinä, kun liikutaan paikasta toiseen. Että tämmöinen niin kuin paikkaan ja aikaan sidottu, kun me puhutaan nyt myöskin paitsi tulevaisuudesta, niin opiskelusta. Jos Kari vielä kommentoit sitä, että miten tämä paikkaan ja aikaan sitoutuminen, miten sä näet sen tässä kuviossa? Se menettää jatkuvasti merkitystään. Se kehitys tältä osin on mun mielestä ollut kyllä, mut se on yllättänyt, miten hidasta se on, että 1980-luvun puolivälissä Suomessa oli jo iso joukko pioneerihenkisiä etätyöntekijöitä, mutta se ei vieläkään niin kuin ole yleistynyt Suomessa. Etäopiskelukin etenee todella hitaasti, mutta sen sijaan sosiaalinen vuorovaikutus taas niin on siirtynyt, ei nyt ihan kokonaan nettiin, mutta hyvin pitkälle härpätin pohjaisesti suhteessa aiempaan, että niin ihmiset varmaan niin kuin valitsee sitten kustannustehokkaasti ja hyötynäkökulmasta, että mitä ne niin kuin tekee etänä ajasta ja paikasta riippumatta ja mitkä asiat sitten on mukavampia kuitenkin perinteisesti livenä. Ja jotenkin luulisin, että sosiaalinen vuorovaikutus olisi kivampaa livenä, mutta toisaalta netitse hoidettuna, niin sitä voi tehdä reilusti enemmän. Mutta mä oon tällä hetkellä itse teen kaiken näköisiä kokeiluja muun muassa näiden bottien ja tukiälyjen kanssa siitä, että miten mobiilisti niin voi hoitaa ikään kuin asioita netitse paikan päällä livenä. Eli suomeksi sanottuna mä yritän kävellä 3-5 kilometriä päivittäin ja katson, mitä kaikkia asioita mä pystyn hoitaa puhekäyttöliittymällä ja puheohjauksella siinä kävellessä näitä työasioita. Mä en tiedä, vastasinko mä nyt yhtään Anna sun kysymykseen. No joo, sama itsekin olen mietiskellyt, että 10:ssäkään vuodessa ei ole vielä ihan hirveästi tapahtunut kaikkea, mutta ehkä niin voisiko Ville ottaa vähän koppia? Mennään takaperoisessa järjestyksessä ja niin, että mä pidän sitten oman pienen aihepiirin puheenvuoron pohjustuksen ihan viimeisenä, koska mä luulen, että Villellä on tähän kuvioon aika paljon sanottavaa. No, joo, tosiaan terve vaan kaikille. Mä tosiaan hyppäsin vähän niin myöhässä. Mulla oli lehtihaastattelu ja haastattelija tuli niin paljon myöhässä, että olin vaikeassa asemassa, että miten päin tässä niin kuin toimia, mutta koitan nyt korjata tämän tilanteen. Mutta mä jäin miettimään niin kuin tätä ajan ja paikan merkityksen häviämistä, että mun mielestä se on kyllä niin kuin monella tapaa on aivan totta, mutta niin kuin, nyt kun puhutaan niin kuin tässä koulu- ja oppimisen kontekstissa, niin sellainen, mitä tuossa niin kuin aikaisempina nettilukioaikoina ja näinä niin kuin paljon mietittiin, niin kuin, että musta siitä puuttuu yksi dimensio kokonaan, eli se, ja se on motivaatio. Eli se, että jos puhutaan niin kuin oppimisesta ja oppijoista, niin sillä on merkitystä, miten niin kuin sisäisesti ohjautuva sä olet. Ja sitä kautta tulee se niin kuin tavallaan, että mitä enemmän sä oot sisältä ohjautuva, niin sitä enemmän niin kuin nämä kaikki eri keinot on niin kuin merkityksellisiä. Mutta sitten jos puhutaan niin kuin nuoremmista ja kasvatuksesta ja se niin kuin oma oleminen ei ole vielä oikein kiinni niissä niin kuin omissa merkityksissä, että mitkä niin kuin voimakkaasti sua ohjaas, niin silloin se läsnäolo ja niin kuin samassa tilassa oleminen saattaa olla oikeasti niin kuin edelleen tärkeä. Tämä teknologia voi niin kuin ehkä vähän salakavalla, sitten me tullaan niin kuin pikkuhiljaa sitä niin kuin, rakentaa polkua sinne sisäiseen motivaatioon ja merkityksiin niin kuin herättelemällä, mutta mun kokemusta aika moni nuori tänä päivänä ei sitä niin kuin luontaisesti ole.
Vaikka olen 90-luvun puolesta välistä tehnyt niin kuin netissä itse töitä eri tavoin, niin tunnistan, että se niin kuin fyysinenkin paikka, niin sillä on edelleen merkitys, ja se tulee niin kuin tätä kautta. Herääkö tästä muille ajatuksia? Mä voisin heti kompata Ville sua sillä lailla, että teknologiahan myöskin häiritsee tosi paljon opiskelua, keskittymistä ja se tuo tavallaan niin kuin, ihmisen työmuistille isoja haasteita, mikä on nyt jo tunnistettu ja siitä toisaalta sitten niin kuin teknologiaa opetuskäytössä vastustavat on saaneet erittäin painavaa vettä myllyynsä, mikä on ihan hyväkin, että asiathan menee sillä lailla niin kuin aina vähän aaltoina. Mutta toisaalta sitten taas, niin kun ainakin meillä Suomessa tuntuu, että me mennään välillä vähän äärestä laitaan asioihin, että okei, no jos ei nämä interaktiiviset taulut nyt toiminutkaan, niin heivotaan ne pihalle ja otetaan jotain muuta tilalle, palataan vanhaan, kun ei nähdä sitä sekakäytön loistavuutta täällä opiskelun areenoilla, että täydentäen ja niin, että esimerkiksi teknologia voi olla myöskin poistamassa niitä häiriötekijöitä. Mutta toi, mitä sä nostit motivaatiosta, sisäisestä motivoitumisesta, myöskin se oman työskentelyn ohjaamisesta, niin äärimmäisen tärkeää myöskin miettiä justiin sitä oppivan yksilön ikää, ikäkautta, kehitysastetta, sitä minkälaisessa maailmassa ja ympäristössä hän elää. Ja sitten taas myöskin niitä henkilöitä, joilla on jotain erityisiä ongelmia, oli ne nyt minkälaisia tahansa. Että sitten jos kuitataan, että teknologia on pahasta ja se vie ihmisen keskittymiskyvyn ja aivot surkastuu ja yleissivistys katoaa, niin sitten pitäisi muistaa myöskin näkövammaiset, kuulovammaiset, sellaiset henkilöt, joilla on sosiaalisten tilanteiden pelkoja, ihmiset, jotka on liikkuvassa työssä tai perheessä, joka muuttaa paikasta toiseen, tai on monenlaisia elämäntilanteita, johon sitten teknologia tuo valtavan paljon tilaa ja mahdollisuuksia. Minusta on tosi hieno tuolla Courserassa yksi, taitaa olla maailman suosituin MOOC, Learning How to Learn, joka on, sen tekijät on tehneet sen hyvin pienellä budjetilla. Barbara Oakley, joka on siinä se pääjehu, kertoo sitten omassa kirjoissaan ja haastatteluissakin, että miten pienellä budjetilla, tässä oli joku $5,000, millä he tekivät sen MOOCin, ja hän ei itse ole pedagogi taustaltaan, mutta koska hän itse on omassa elämässään kulkenut läpi semmoisen mutkittelevan polun, insinööriä, eri kieliä, osaava ihminen, ja sitten niin kuin se hänen oma havaintonsa ja kokemuksensa siitä, että miten monin tavoin ihminen voi oppia ja opiskella erilaisissa tilanteissa hyödyntäen teknologiaa, ja miten avoimet aineistot ja sisällöt ja tilaisuudet oppimiseen on ihan kullanarvoisia ja on tavoitettavissa tänä päivänä kuitenkin hyvin kätevästi. Minusta siinä on jotain hyvin inspiroivaa. Haluatteko te kommentoida tätä vai loikkaanko siihen, mitä mä ajattelin vähän pohjustaa tähän meidän yhteiseen pooliin? Kaisa, tässä voisin ehkä jonkun sanasen sanoa tuosta, nostitte tuota motivaatiota kaikin puolin ja tuon sisäisen motivaation niin kuin, tai motivaation merkitystä. Ja tuossa on tuommoisen niin
toisen hankkeen puitteissa, puhuttiin siitäkin hieman tässä aikaisemmin jo, että kun me mietitty sitä, että miten me voidaan viedä sitä analytiikkapuolta eteenpäin, ja siellä on lähdetty esimerkiksi ruotsin kielen opettajan kanssa kehittämään sitä tämmöistä niin kuin motivaatiokyselyä sen ruotsin opiskeluun ja ruotsin kieleen, ruotsin kulttuuriin liittyen, jota opettaja voisi omassa työssänsä hyödyntää niitä kyselyn tuloksia sitten sen opetuksen ohjaamiseen oikealla tavalla, ajatellen sitä, mitä se, minkälaiset motivaatiolähteet kulloisessakin ryhmässä sillä porukalla siellä on, ja miten opettaja saisi. Oli mielenkiintoista nähdä, sitä on pyöritetty muutamaan kertaan, ja siellä katsottiin esimerkiksi sen tyyppiset asiat, että seuraavatko televisiosarjoja, lukevatko kirjoja, kuuntelevatko ruotsinkielistä musiikkia, tai katsovatko jotain sarjakuvia tai muuta tämmöisiä, tuntevatko ruotsinkielisiä tai ruotsalaisia dekkaristeja tai norjalaisia dekkaristeja, miten tämä kulttuuri, että miten se sieltä muodostuu. Mielenkiintoista on tulevaisuudessa sitten nähdä, että pystytäänkö me vaikuttamaan siihen niihin oppimistuloksiin sen kautta, että me pystytään ruokkimaan näitä motivaatiolähteitä, mitä Ville sanoit, että miten tätä tuetaan, tätä sisäisen motivaation polkua, oppimispolkua siellä matkan varrella, mitä teknologia siihen voisi tuoda. Voihan se olla uutta teknologiaa tai vanhaa teknologiaa, mutta jos me pystyttäisiin sieltä Annen oppimisrobotin tyyppisesti poimimaan sitten sellaiset menetelmät, jotka sitten sopii kulloisellekin opiskelijalle, vaikka just ruotsin kielen kannalta. Onko se sitten, että tuodaan Kalle Anka ja Lucky Luke tai joku muu sarjakuva sankarit sinne, ja sitten ruotsin ja sanakirjan kanssa käydään ihan sitä, ruvetaan työstämään ja oppimaan ehkä sanontoja sitä kautta, niin vaan sekin tuoda jotain sellaista, mikä avaa kokonaan uuden reitin erilaisten kulttuurien äärelle. Sitä mä jäin tässä mietiskelemään tässä näitä motivaatioiden niin kuin ehkä käytännöllisestä näkökulmasta ja siitä, että miten käytännössä voisi ehkä hyödyttää. Sellaisia ajatuksia molemmat. Mites Ville ja Kari, haluatteko te vielä kommentoida tätä kohtaa vai loikataanko tuonne jakamisen maailmaan? No. Kuulisin mielelläni äänellä tai sitten chattiin kirjoitettuna niin osallistujien näkemyksiä. Onko herättänyt ajatuksia tässä vaiheessa nämä alustukset? No, siellä saattaa olla hiukan vaikeuksia, kun tämä teknisesti ei nyt ilmeisesti tänään ole parhaalla päällä tämä AC. Saattaa olla, että joku ei pääse kirjoittamaan. Ehkäpä sitten siirrytään jakamisen ihmeelliseen maailmaan. Älkää saako nytten pyörrytystä, kun mä vilautan ihan näin. Eli tosiaan tässä äänessä Anne Rangas Otavia, ja ollaan oltu näiden asioiden äärellä, kuten Kaisa tuossa alun alustuksessa mainitsi, monta vuotta ja jotain päivä. Tempastiin ensimmäisen kerran 2013. Tuon mainion nimen keksi Kari Ahintikka, joka täällä on myöskin äänessä ollut tänään ja linjoilla ja langoilla nytkin. Ja liittyy tuommoisen Open Education Week-tapahtumaan, kansainväliseen tapahtumaan. Nyt tosiaan niin venäläisen Ville oli silloin vielä Otavan opistolla töissä. Minä olin Suomen e-oppimiskeskuksessa töissä. Ja Kari oli Jyväskylän yliopistossa siihen aikaan päätöissä, eikö niin ollut. Ja meillä on vähän työpaikat eläneet ja vaihtuneet. Otavan opistokin on saanut kattonimekseen Otavia, se opisto on edelleenkin olemassa, siellä Mikkelin kupeessa Otavan suunnalla. Silloin meillä oli tämmöinen kahden hankkeen ketju, avoimet verkostot oppimiseen ja avoimuudesta voimaa oppimisverkostoihin. En enää muista, kumpi oli ensin ja kumpi oli sitten. Mutta joka tapauksessa sen muistan, miten tuolloin 2000-luvun
2000, kymmenluvun alussa rahoittajalle oli vielä hyvin, hyvin eksoottista semmoinen, että jaettaisiin Creative Commons-lisensseillä hankerahoituksella tuotettuja sisältöjä. Kolan Petri ja Toikkasen Tarmo avohankkeen puolesta kävivät neuvotteluja rahoittajaedustajien kanssa. Lakimiehiä siellä käytiin tapaamassa ja moneen otteeseen sitten oli vielä, sanokaas kun muistatte, niin siellä oli vielä avohankkeesta, taisi olla muitakin mukana siinä keskustelussa. Ja kun tämä ei ollut tapa, hankerahoituksissa kerrottiin, että sitten hankkeen jälkeen tuotettujen sisältöjen omistusoikeudet jäävät rahoittajalle ja sitten pitää olla saatavilla tietyn ajan kaikki hanketuotokset. Ja tänä päivänä tuntuu ihan omituiselta, että ei saa, niin kuin, että ei saisi jakaa julkisella rahoituksella tuotettuja sisältöjä muille avoimesti. No, nyt tosiaan tuolta Jaa jotain blogista löytyy, ei ihan ekan 2013 vuoden, mutta sitten seuraavien vuosien sisältöjä ja erilaista aineistoa. Eli sieltä pääsee katsomaan vähän tämän tempauksen historiaa ja ohjeita siihen, että miten jaetaan. Ja tänä aikana on sitten jo tullut hyvin, hyvin suuri muutos myöskin siihen, että kun julkista rahaa jaetaan erilaisille koulutusalan instituutioille ja organisaatioille ja yrityksille ja muille toimijoille, rahoittajat tänä päivänä lähtökohtaisesti odottaa, että julkisella rahalla tuotetaan yhteishyvää kaikille. Ja kyllähän minua kovasti ilahdutti, että tämän Jaa jotain -tempauspäivän ensimmäisen twiitin tunnisteella Jaa jotain laittoi eetteriin opetus- ja kulttuuriministeriö, vai mikä sen ministeriönkin nimi nykyään on. Yleissivistykseni on vähän hataraa. Opetus- ja kulttuuriministeriö, opetushallituksen ja CGI, se firma on, näiden kanssa on laittanut kokoon tämmöisen avointen oppimateriaalien palvelun, jonka julkistus on ensi maanantaina. Ja tuolta aoe.fi-sivulta löytyy tuo palvelu ja siihen julkistus tapahtumaan voi vielä ilmoittautua, jos vaikka Niina löytää sen linkin, missä se on siellä eduuni-wikissä. Se ilmoittautuminen niin sunnuntaihin saakka voi ilmoittautua tuohon tapahtumaan. Meillä Otavialla on esimerkiksi menossa tämmöinen vahvistu verkossa aikuisten perustaitoihin liittyvä kehittämishanke. Ja me ollaan kovasti tehty töitä, että ollaan opeteltu esteettömyyttä ja digitaalisella puolella puhutaan saavutettavuudesta. Muistiinpano ruudussa on e-oppimiskeskuksen jako ja jotain päivälle, miten lisätään videoiden saavutettavuutta. Ja paljon pitää tosiaan niin kuin uutta oppia hankkia, mutta teknologiakin pitkälle kehittyy jo sitä tukemaan, että esimerkiksi tekstitetään videot ja sitten kaiken kaikkiaan se, että minkälaista kieltä käytetään, miten visualisoidaan asioita, miten tehdään erilaisten ihmisryhmien saavutettavaksi sisältöjä. Mä tuossa aikaisemmin jo viittasin siihen, että jos on näkövamma, kuulovamma ja muuta tällaista, kaikki
verkossa jaettu oppimista tukeva sisältö pitäisi olla niin kuin auttamassa. Ja hei, kommentoin teille, kun nyt ihmisillä on selkeästi niin tosi paljon teknisiä ongelmia nähdä taikka kuulla, niin tästä tulee tallenne. Täällä on mun diakuvat jaossa ja näkyvillä, mutta eivät ilmeisesti nyt näy kaikille. Ja välillä sitten taas ääni häviää. Eli tämä Adobe Connectin web-käyttöliittymä, eli selaimen kautta toimiva liittymä, ei tänä päivänä toimi kunnolla. Hienoa. No, mutta tosiaan niin yhä useampi opettaja tässä vuosien kuluessa on hankkinut tietoa siitä, että miten voi sitä omaa opetustaan ja siinä ohessa syntynyttä oppimateriaalia, erilaista sisältöä myöskin antaa sitten muiden saataville. On erilaisia lähettiläitä, kuten vaikka Madleena Laakso, joka me palkittiin superjakajana tuossa pari vuotta sitten ja jotain päivän kunniaksi. Tietoa ja osaamista löytyy, eikä se ole myöskään keneltäkään pois. Mä itse rupesin tuoreena opettajana vähän niin kuin enoni esimerkkiä seuraten jakamaan tuottamani oppimateriaalit avoimesti verkkoon 2002 tammikuussa laitoin ekat verkkosivut ja sitten onneksi tuli kohta sosiaalinen media ja kyllä mä sain semmoisia säälinsekaisia päivittelyjä, että voi tyttö hyvä, että sä ymmärrä, että joku voi niin kun nyt sitten ratsastaa näillä sun jakamilla aineistolla ihan ilmaiseksi. Tähän päivään mennessä nyt eletään 2020, tässä on 18 vuotta tullut jaettua sisältöjä, niin en ole vielä törmännyt yhtään kertaa semmoiseen, että olisin jotenkin menettänyt sillä, että olen jakanut. Mutta tämä on aina henkilökohtainen asia. Mulla on tässä semmoinen oma eettinen periaate myöskin, tämmöinen yhteishyvän periaate. Ja sitten kaikkeahan ei voi eikä tarvitse jakaa. Että sitten taas jos on joku semmoinen, mistä ajattelee, että tämä on niin ainutkertaista ja elantoni riippuu siitä, että tämä pysyy mulla ainutkertaisesti, niin eihän sitä tarvitse jakaa. Se, että me innostamme ihmisiä avaamaan esimerkiksi oppimateriaaleja ja oppimissisältöjä, ei tarkoita sitä, että jaa nyt ihan kaikki. Eli tässäkin se kultainen keskitie, ihan niin kuin kommentoin tuossa aikaisemmin sitä, että teknologia, joka astuu ja on astunut jo kauan sitten jotenkin niin kuin meidän opiskelun ja opetuksen ohjauksen areenoille, niin sekin häiritsee, se tuottaa vaikeuksia, mutta se myöskin ratkaisee, eli se kultainen keskitie näissä asioissa. No, siinä oli vähän tuosta jakamisen kulttuurista, mutta sitten mennään tämmöiseen aihepiiriin, joka koskee tämän webinaarin ovet avannutta e-oppimiskeskusta, jossa itsekin olen ollut töissä ja jossa olen edelleenkin myöskin päättävänä yhteisön jäsenenä. Tervetuloa vaan kaikki jollakin lailla teknologiaa ja oppimisen, opiskelun, opettamisen, ohjauksen, mitä on alkuista sanaa nyt käyttäiskään, näiden piirissä, ketkä toimitte. Suomen e-oppimiskeskus on yhdistys, joka kokoaa alalla toimivia organisaatioita yhteen. Ja sinne voi liittyä jäseneksi. Mutta mitä on e-oppiminen? Mä oon opiskellut itse todella paljon verkossa. Aloittanut vuonna 1995 monimuoto-opinnot. Silloin oli puhelinopetusta. Mä oon itsekin pitänyt puhelinluentoa. Sitten oli C-kaseteille äänitiedostoja. Olen opiskellut ja opettanut niillä.
Ja sitten kun internet alkoi yleistymään ja toimimaan, niin aina se sähkö on jollakin tavalla ollut mukana, mutta mitä se E on? Tarvitaanko me sitten näiden O-alkuisten sanojen eteen jotain etuliitteitä? Niitä etuliitteitä on vilahtanut monenlaisia. On ollut virtuaalia ja interaktiivista ja mitähän kaikkia niitä on ollut. Mobiilia, ubiikkia ja pilveä ynnä muuta. Jos muistatte vielä lisää näitä etuliitteitä. Ja mikä uusi on yksi. Kyllä. Ja sitten oppimisen vallankumouksiakin tulee aina noin 5 vuoden välein. Ja ylipäätään niin me tarvitaan niitä etuliitteitä tietysti siihen, että me voidaan jotenkin rajata sitä niin sanottua uutta, että me tiedetään millä kulmalla ollaan keskustelemassa. Mutta entäs sitten, jos me vaan voidaan puhua jostain O-alkuisesta sanasta. Mitä sanotte? Onko E edelleenkin oppimiskeskuksen etuliitteenä ajankohtainen? Ja mikä on se tulevaisuuden etuliite? Ville tuolla laittaakin chatissa, että silloin kun kirja keksittiin, niin puhuttiinkohan silloin K-oppimisesta, että se voi hyvin olla, että me saadaan vihdoin ja viimein jossain vaiheessa etuliitteet pois ja voidaan oikeasti keskittyä siihen, että on ne sitten teknologia osa, millä tavalla sitä meidän opiskelua ja meidän oppimisprosessia, niin saadaan sitä siellä työskennettyä. Ehkä tässä kohdassa vielä me ollaan tämmöinen yhdistys, joka kokoaa ne, jotka näitä teknologiasta ovat innostuneita ja sen hyödyntämisestä osana näitä opiskeluja, ohjaus- ja opetusprosesseja. Ja toivoa sitten, että se ihan toden teolla tuottaa sitä oppimista meille. Mutta mihin se sitten meitä vie ja mihin se sitten meitä johtaa? Tuleeko Villelle K-oppimisen lisäksi, niin mitä ajatuksia tästä e-tiputtamisesta pois ja ajatuksesta, että päästäisiin pelkkään oppimiseen, jatkuvaan oppimiseen kenties. Ja tietysti, jos ajatellaan Suomen e-oppimiskeskuksen, niin jos yhdistyksen nimi saadaan muutettu Suomen oppimiskeskuksessa, niin sehän olisi aika raflaava kieltämättä, mutta tiedä, tuleeko siinä vähän liian vahva omistus tähän asiaan. Että en mä tiedä, onko siinä loppujen lopuksi kyse vähän osiltaan myöskin siitä, että se oikeastaan niin kuin itse taas niin kuin palannut softa-alalle, niin en meillä niin kuin ole mitään muuta kuin jatkuvaa oppimista. Ja musta niin kuin tietotyö yleensäkin alkaa olla sen tyyppistä, että ehkä ollaanko me jonkin sellaisen äärellä, että me ruvetaan tarvitsemaan vähän toisenlaisia jäsentäjiä yleensäkin, että mitä kautta se tulee. Että musta niin kuin Suomen oppimiskeskuksen tehtävähän on niin kuin ihan selkeä, että niin kuin meillä on maa täynnä erilaisia toimijoita, jotka tarvitsevat niin kuin tukea ja välineitä hyödyntää kaikkea sitä niin kuin omaa toimintansa kehittämisessä eri välineillä olevaa oppimista, mutta ei mulla kyllä mitään kauhean valmista ajatusta tuohon. Mullapa on heittää kyllä haaste siihen mietintään, kun nyt hallitusohjelmaan nostettiin jatkuva oppiminen. Tämä linkittyy kuitenkin tosi paljon arvomaailmaan ja tämmöisiin tavoitteisiin, joita sitten tulee niin ihmisten ulkopuolelta. Sopeudummeko vain jonkun ylätason asettamiin haasteisiin ja reunaehtoihin? Mesiro puhuu tämmöisestä kuin uudistava oppiminen ja merkitysperspektiivin siirtymä, ja jo Freire aikoinaan puhuu tämmöisestä äänen antamisesta äänettömille. Ja meillä kaikilla tässä äänessä puhuvilla on kullakin jonkunlainen kytkös tämmöiseen
vapaaseen sivistystyöhön, tämmöiseen ihmisenä ja yhteisöinä kasvamiseen, verkostoihin, verkostoitumiseen ja uudistaviin voimiin. Ja kyllä mua pelottaa se, että jos esimerkiksi rahoitusohjauksella ryhdytään aika vahvastikin ohjaamaan siihen, että opiskelu, työskentely, sekin niin kuin valjastetaan vaan joksikin kansalaisvelvollisuudeksi tai työelämän muuttuvien tarpeiden johdattamaksi. Ja sitten kaikki sellainen, joka muuttaa maailmaa, joka ehkä uhkaa status quota ja vallitsevaa vallanpitäjää, niin se sitten esimerkiksi sulkemalla rahahanat pelataan pois pelikentältä. Sen takia, kun mä äsken tuossa paasasin, että mulla tämä on vähän niin kuin ideologinenkin kysymys, niin avaaminen, avoimuus, jakaminen, semmoinen kansalaiselta kansalaiselle tapahtuva on äärimmäisen tärkeä. Mä tiedän, että tästäkin Villellä ja Karilla on aika montakin sanaa sanottavana. Joo, olisi, mutta lyhyt kommentti Villelle ja vähän aiempaankin, niin mä itse uskon, että toi työtuntien ja myös opiskelutuntien käsite, niin saa ihan uusia merkityksiä vielä tällä vuosikymmenellä. Ihan lyhyesti, Helsingissä on nyt kaksi mainostoimistoa, jotka tekee julkisia ihmiskokeita. Toisessa tehdään 6 tunnin työpäivää 3 kuukautta, toisessa 4 päiväistä työviikkoa, ja sitten ne katsoo, onko firmat enää pystyssä näin vähäisten työtuntien myötä. Ja mä kyllä oletan, että liittyen tuohon jatkuvan tai elinikäisen työssä oppimiseenkin ja muuhun, niin tulevaisuudessa ei niin hirveästi paina se, paitsi tuntiraportointijärjestelmissä, että montako minuuttia tai tuntia tärvää johonkin, ja se on hyvin yksilöllistä, että kannattaako me ylipäänsä miettiäkään sitten, paitsi kikytunnit tietysti julkispuolella, mutta noin muuten, niin miten sitä opiskelua ja oppimista hahmotetaan, ja niin kuin Anne tuossa totesi, että onko se sitten pakollista pullaa, jotta saadaan niin eläkkeet maksettua, vai voidaanko me lähteä laajentamaan sitä niin kuin itseoppimisen ja opiskelun ajattelua periaatteessa niin kuin informaaliin tai nonformaaliin ja kaikesta oppimiseen. Että voi kuulostaa vähän älyttömältä, mutta mä oon oppinut tosi paljon juttuja pelaamalla 4 vuotta Pokemon Go-peliä, joita mä oon pystynyt sit soveltaa työssä hyvin paljon, niin niitä juttuja aika monipuolisesti. Ja en mä oon niitä kirjannut sitten niitä Pokemon Go-pelityötunteja, vaikka mä oon selkeästi siellä niinku oppinut, niin periaatteessa useamman vuosittaisen koulutuspäivän verran. Et en tiedä, onko se sitten seuraava tämmöinen yksi asia, mihin tarttua, niin tämä tuntien käsite suhteessa opiskeluun ja työhön. Mä oon kanssani vahvasti kokenut sen, että työn käsite ja työtunti ja se, että mikä niin kuin on, miten sä voisit erottaa jotenkin niin kuin työn ja oppimisen. Hiljattain kuollut Esko Kilpi puhui todella mieltä liikuttavasti siitä, että miten oppiminen laajentuu yhteisötasolle ja että miten, kun meillä on aika kompleksisia asioita ratkottavana, niin me ei voida pelkästään semmoiseen yksilöopiskeluun ja yksilösuorittamiseen sen areenalla niin enää perustaa, että meidän täytyy myöskin kyetä jollakin lailla jakamaan sitä opiskelun prosessia ja oppimisen prosessia työssä ja työn ulkopuolella. Mitäs Ville, tuleeko Ville sulla tähän kommenttia? Tämä on vähän sellainen, tässä huomaa tietysti peilalle niin tämän oman arkeni läpi tässä aika vahvasti. Mä en tiedä, onko tämä nyt
asiaan liittyen vai pikkasen asian vierestä, mutta mä jään miettimään, niin kuin, meillä on siis tietysti omaa taustaani hyödyntänyt yrittäjänä nyt, niin kuin, että mä yhdistän sekä softa-osaamista, mutta myöskin tätä koulutuspuolen osaamista. Ja meillä on tämmöinen MyTrack-tuote, jossa niin kuin me itse asiassa ohjataan, tai autetaan ammattikorkeakoulun opiskelijoita niin kuin niin omalla harjoittelujaksolla niin kuin kohti työelämää. Et meillä on tällä hetkellä, tuossa on kolme harjoittelijaryhmää samalle yritykselle, jotka ne tekee sen asiakkaan projekteja ja meidän ohjauksessa. Eli ne on niin kuin, ja asiakkaalla on tavoite saada niistä työntekijöitä, mutta tekee sen harjoittelun sille, että niin se tähtää, että ne oppii niiden ympäristöön, niiden teknologioihin ja niiden tuotteeseen. Ja niin harjoittelu päämääränä on työpaikka, jos kaikki menee hyvin. Niin tuossa mietin sitä, niin kuin, just sitä koulun ja työelämästä niin hauskaa ristiriitaa, että se jotenkin niin tuossa arjessa kristallisoituu niin hyvin, että mitä se niin kuin työelämän ja sen koulun välillä on niin, niin vahvoja ne instituutiorajat, jotka osa johtuu perinteistä, mutta osa johtuu myöskin tavoitteista. Eli että esimerkiksi nämä on siis kolmannen vuoden ohjelmointipuolen koulutuksessa ammattikorkeassa, niin niillähän on se koko ajan se arki on pirstaloitunut, niin kuin koulussa on, että on jotakin aineita, siellä on ohjelmointi, kieliä ja muita tekniikoita ja muita, ja jokainen tunti on pirstaloitunut sille, että tässä siis rajattu sille, että siellä on joku asettanut sille kurssille tälle tunnille tietyn tehtävän opittava asia. Ja se, niin kun tämä on nyt toinen ryhmä menossa, niin nämä on nyt 5. viikkoa, niin nyt ne alkaa niin kun olla päässeet sitä alkujärkytyksestä. Kun ne ensimmäisenä tuli työelämään, niin ne tuli vastaan tuoteprojekti, jota on kehitetty 10 vuotta, vajaan 10 hengen kehitystiimissä, jossa on tehty miljoonia päätöksiä, joita ohjelmoinnissa tehdään joka päivä. Ja se on, siinä on syntynyt oma kieli käytännössä sille käsitteet sinne järjestelmälle, eli se on luotu oma todellisuus. Ja kaikki ne koulun ne kurssit ja kurssien yksittäiset asiat, niin ne on siellä jotenkin niin kuin kytköksissä, ja sitten siellä on lisäksi vielä hirveästi semmoista, mitä ei ole koskaan tullut opetelleeksi tai niin kuin mistä tiedän. Se on semmoinen jännä, niin kuin, mitä niin tuossa sitten itse on auttanut niin arjessa, että niin kuin, miten niin kuin autetaan ihmisiä niin kuin pääsee sisälle sellaisia asioita, mitä ei ehkä välttämättä kukaan aikaisemmin oppinut, ja miten opitaan toimimaan tuossa. Niin kuin, ja, olen aika paljon miettinyt sitä, että niin kuin, et mun mielestä niin mun kokemusta paikallinen ammattikorkeakoulu tekee ihan hyvää työtä ja ne tekee sen nykyisen rakenteen kannalta, mutta onko jotain keinoja esimerkiksi niin kuin ohjauksen tai opetuksen keinoja, miten niin kuin tätä voisi loiventaa, koska se, niin kuin se alun vapaa pudotus, jota niin kuin me tietysti yritetään vähän pehmittää, mutta se on aika jyrkkä tällaisessa niin kuin nykyiseen tietotyöhön, mitä minusta sovelluskehitys ilman muuta on, niin se on aika veikeää, mutta meidän niin kuin, se menetelmäkin on se, että me pistetään ne itse tekemään ja niitä asioita taklataan sitä mukaan, kun tulee, että mennään tavallaan niin kuin perinteiseen kouluopetukseen nähden niin kuin, tavallaan kaikki on käytetty päälailleen. Mutta mä, softa-ala on musta ollut aina sellainen, että kaikki nämä wikit ja blogit ja kaikki muut, ne on itse asiassa tullut tuolta, niin kuin, tämän alan tuotoksena. Että täällä on niin kuin, aika moni asia tapahtunut etukäteen. Ja mä niin kuin, vähän sillä tavalla niin kuin, peilailen nyt tätäkin, että onko tässä jotain sellaista, niin kuin, mitä voitaisiin ehkä niin kuin, monistaa tai oppia myöskin noille muille aloille. Tuolta sun jutusta kaiku ohjauksellisuuden ja opetuksen yhteen sulaminen, ja se on semmoinen, mitä itse olen miettinyt tosi paljon, miten niin kuin noi, oppimateriaalit ja sisällöt ja muut, mitä rakennetaan, ja niin kuin Kari toi esille esimerkiksi just nämä erilaiset avustajat, niin kuin chattipotit vaikka, niin miten tätä tämmöistä tukemista, se on ehkä niin kuin tiivistyy nyt sitten tästä tämän meidän tuntituokion yhtenä
olisiko se jonkunlainen trendi, että toi ohjauksellisuus ja merkityksen avaaminen, luominen, toiminnallisuuden lisääminen, niin ne ainakin jollakin lailla korostuu siinä silloin, kun hyödynnetään teknologiaa. Mun mielestä siellä noissa semmoisia taitoja, mitä mun mielestä niin kuin pitäisi koulussa tai niin kuin ihmisiä auttaa oppimaan, niin esimerkiksi olisi kontekstitietoisuus, että sä oikeasti tunnistat, missä sä nyt seisot ja mihin sä ponnistat ja ehkä vähän myöskin, mitä sä haluat, niin kuin, missä sä haluat olla. Niin tällaiset asiat esimerkiksi, niin kuin, mikä mua kiehtoisi, että miten tällaista voitaisiin niin kuin kätilöidä ihmisiä eteenpäin. Mutta meiltä taitaa aika loppua nyt. Ihmisten kätilöinti onkin sitten seuraava teema meille. Kiitos e-oppimiskeskukselle tämän pallottelutilan avaamisesta meille. Juttu jatkuu. Ja kiitokset osallistujille. Hyvää viikonloppua kaikille ja vielä ehtii tänään jakamaan jotain netissä omista oppimateriaaleista. Materiaaleista tai tulevaisuuden visioista, niitäkin voi vielä jakaa ja tuon meidän Padletin kauttakin voi vielä pohtia ja kommentoida aiheita ja asioita. Me vähän sinne yritettiin koota tässä taustalla näitä teidän ajatuksia, joita tähän tuli. Jos ajatuksia heräs, niin älkää epäröikö, olkaa meihin yhteydessä, niin ehkäpä tästä voitaisiin jatkaa. Ville ja Kari ja Anne vasta pääsivät niin kuin vauhtiin ja lämmittelykierros saatiin tehtyä. Tämä kuulosti siltä, että tulevaisuus ei ihan ehkä olekaan vielä ratkaistu. Pari kierrosta keskustelua tarvitaan. Oikein mukavaa viikonloppua kaikille. Hyvää tulevaisuuspäivää, hyvää jaa jotain päivää. Kuullaan ja nähdään taas piakkoin. Moikka!